No niin, moikka moi! Täällä Tapsa 5. Ja mulla on tällä kertaa täällä mukana Tyko, joka pelasi viimeksi parissa Skywarsissakin silleen, että sillä ei ollut sitä omaa käyttäjää, vaan se kävi, tai oli meillä täällä pelaamassa. Niin Somppa, moi! Moi. Survival Games niin kuin näkyy nimestä, tai nälkäpeli nyt suomeksi. Katsotaan nyt mitä tässä käy. Ei varmaan kauhean hyvin, koska en ole voittanut yhtään Survival Gamesia. Että tää on se mun paras. Mä en näe sua. Sun taakse! Tää pukas ihan hirveesti. Taas. No mä päätän tässä sun takana tätä juttua, et sä. No niin, tuu pelaa. Sä vedit kyyky. Tuu. Ja missä sä? No niin, tässä sun edes. No niin, tänne. Joo, mä seuraan sua. Mitäs oikealle? Itse meillä lähti vähän huonosti tää alku, kun sulla lakasti tai bukasta tai mitä se tekikään. Taas. Ota ihan pikkuisesti. Arkku on tyhjennetty. Seuraa sua. Seuraa. Mulla ei ole muuta kuin ruokaa. Tonne me ei mennä. Varo sitä tyyppiä siinä. Ui. Oot sä täällä missä? Joo, mä lähdin tässä. Toi tyyppi seuraa. Joo, mä näen sut. Mä tuun perässä. Vaikka tonne noin. Varo se seuraa sua edelleen. Mä en nyt pääse pelastaa sua, kun mulla ei oo mitään asetta. No niin, se läippäs. Oota, pysähdy. Mä tuun täältä vedestä. Hei, Tyko. No niin, nyt mennään. Tässä aseet nopeasti. No tässä on arkku, jota ei välttämättä otettu. Jee, me saatiin sieltä mitä me haluttiinkin, eli nuolio. Ja niillähän voi hakata hyvin. Haluatko toisen tossa? En mä tarvi. Siinä on sulla terävä pää. Hei, mä löysin puukirveen itselleen. Jes. Pitäis löytää vielä mulle joku ase. Tsekkaisi sitä kohtaa, mä käyn tsekkaa täältä nopeasti tän ylä. Löysin sulle jutun. Haluut sä? Mä tarviin ruokaa, nopea. No, mulla on ruokaa tässä sulla. Ja tossa on tommonen. No tossa. Mennään. Mennään tappaa toi. Noniin. Oota, mä syön. Toi oli se, kuka seurasi sua. Nyt me kostetaan sille. Siellä on joku toinenkin, minä tappaa. Me tiimaa. Tiedän. Mut ei pitkään. Auta! Sit tuli hyvää. Luuttiin. Mulla on sulle parempi miekka. Paremmat suojat. Tossa. Onko sun nälkä vielä? Ei varmaan. Mulla on bovia, mulla on 4 juttua. Tuut sä? Joo, sä oot se parempi povittaja. Juu, aika hyvin menee. Nyt tänne talo. Hitsi, nyt pitäis löytää kompassi. Täällä ei ole chestiä. Joo, huomasin se itekin. Mä käyn vasta täällä. Täällä oli yksi chesti. Iron pökät. Mä löysin joku kultakirveä. Ota. Mitkä housut sulla tällä hetkellä on? Chaini. Mulla ei muuta. Armoriku. No, mulla on, sä saisit multa tommoset pöksyt, kengät tossa nyt edessä, pihalla. Mä kävin kattoo sen. Vitsi. Mennään. Tänne päin. Joo. Triple drop. Onko sulla kompassi? Ei, mutta me päästään sinne tuolla mun hienolla suunnistusvaistollani, eli... Joo, mä tiedän. Mitkä ne koordinaatit? Ui, täällä on tyyppi!
Tuomas Hyvä. niputin sen. Ota se kirve, se on yhtä hyvä kuin tää mun. Hei, Super Drop, mulla on kompassi. Tuu. Se on varmaan tullut. Tuu. Miekka. Aina joo, se meni jo. Eli minne mennään? Käypä kyykyssä. Tuuppa tänne. Alas. Missä sä oot? No täällä alhaalla. Tuu tänne Mä alas. oon alhaalla. No, täällä puisella tasolla. Missä on kylyvelyksiä. Oota, mä suunnistan. Etkä ole. Tule tänne alas. Alemmas. Hei. Alemmas. Tää lakaa. Missä sä oot? No, täällä ihan alhaalla. Täällä puisella tasolla, missä on tätä ruohoa kasvamassa. Oota hetki. Sä oot siellä ylhäällä Mä. vielä. Tiputtaa En oo. se kallio. Nyt. Apu, mulla on 2 HP. No, onko siellä joku tyyppi vai? Yritä suunnistaa mua. No kun sä oot siellä vitsin kallion päällä. Tulisitko alas siitä? En oo. No kyllä olet. En oo. Mä oon ihan täällä alhaalla. No etkä ole. On. Käydäänpä katsomassa. Ihan alhaalla. Käydään. Mä näen sun. Et oo enää, no niin nyt mä näen. Mä olin yhden askel korkealla. Onko sulla ruokaa antaa? No, tässä tän verran. Mä nyt tuun. Kyykkääpäs tossa nopeasti, oota. Silloin kyykkä. Eli tonne päin. Kuinka pitkä matkan päässä? Joku 70 blokkia kai, oota. No niin, nyt pitää sanoa. Kyykkääpäs uudelleen. Ei, tuolla oli joku tyyppi. Missä? Niin kyykkää. Kyykkää uudelleen. Eli se on niinku tonne. Joo, mä näen se. Nyt mennään. Nyt mennään, tuu. Mun perässä. Mä tuun. On tässä talous. No täällä! Sulla on Iron miekka! Nyt hakataan se. Ei. Mä kuolin. Mitä? Ei mä kuolin! Hyvä teko! No niin, luu tänne. Mä tapoin sen. Ja lähde karkuun. Ota se Iron miekka siitä. Joo. Mä kattelen tässä, ettei kukaan hyökkää. Sä voit kattoo inventoria. Siinä. Tuossa on Iron miekka. Hei, enchantattu Iron miekka täällä. Kato, ettei kukaan tuu. Sieltä No, tulee. mä katon. Kato, ettei kukaan tuu. Joo, mä katon koko ajan, no niin. Täällä oli Mulla joku on tyyppi. kompassia. Mä menen kattoo sun jäännökset. Kyykkääpä. Kyykkää. Oota. Oota. Mulla tulee tyyppi. Mä lähden karkuun. Joo. Se on sairaan lähellä. Onko sulla hiilannut kaikki? Ei oo. No, oota, että se hiilaa ja... No, voitais sitä tullakin. No niin. Kuolin. Se taisi olla tässä, että moikka moi. Ja hyvää päivää.